Näin ainakin tuohon paperilaiset, kun katsotaan, onko se 3.5. Ei, se on 3.7. Joo, 3.5 on ja 3.7kin siellä oli. Eli Hanna Saari, sekin tuli sanottua. Ja mitä tässä lähti oikeastaan, kyllähän se monni vielä oli. Ja kärkeen menee vittu. Tässä on paikalla. Eli Kallioniemi 2. Kyllä tämä Kallioniemi on karhu seillä, näin voisi korata vaan. Ja nyt että mä olisin tehdä työtä käskettynä, kun tuonne Kallioniemi ei muuta kuin matoa puhuu vaan niin paljon kuin kerkeä vittu. Päätti ajaa ihan suoraan ja mikä sitten siellä tapahtuu, niin sain siellä nyt on vähän enemmänkin vedetty leveäksi suuntaan ja toiseen. Ja siellä on pari kaveria mennyt. Ja se on numero 13, joka keskeyttää. Se on Jonna Häkkinen vai Janna? Eli Janna Häkkinen on kyseessä ja Janna on keskeyttäneessä mennyt pisimmälle. Eli hän ja ensimmäinen keskeyttäjä on 3.7 nähdäkseni. Menee vaaraan finaaliin, mutta otetaan kuulemme. Vesisadeet ja rapat ikkunoissa, se ei hyvää tiedä yleensä näkökenttä. Ja katsotaan. En mä ainakin muista. Ja nyt viimeinen kierros. Mä nyt Jyväskylän suuntaan hyvin vahvalta näyttää nyt vaan aamutaalipaikka olevan. Tää siellä pikkusen Kallioniemellä meni yli yrittämiseen tuon tilanteen ja se maksoi metrejä. Vähän enemmänkin ja viimeiselle kierrokselle lähtee myöhemmin eli Ahola. Tiimi on tuo tiimi tuossa Mittun taustalla ja näin Mittun kesäkkeen sinne Kallioniemi on kyllä jo niin pahuksen kaukana, ainakin Kallioniemen kannalta ajateltuna, että mitään ongelmaa, koska nyt ei Mittulle ole tuo välimatka, on noin 50 metriä ja kyllä A-finaalin paikka. Se tulee olemaan Mittulla tässä lähdössä viimeiselle kierrokselle, on lähdössä Sari Kärkkäinen, onko siellä rengasongelmia Sarilla? A-finaaliin numero 1 Minttu, B-finaaliin menee numerolla 4. Susanna Kallioniemi, seuraavaksi on C-finalisti. Ja C-finaaliin